Manamana. Mystery Number Theater 3000 on täällä taas ensi keskiviikkona 8.5. Toiseksi viimeistä kertaa. Joo. Ja nyt poikkeuksellisesti sen takia, että kaupungissamme tapahtuu akateeminen Aurajokilaivuri-tutkinto, niin aloitusaikaa on siirretty myöhemmäksi. Eli huomioikaa tämä. Ovet käytännössä 9:00. Leffa alkaa pyöriä 9:30 eli 21.30. Ja nyt on sitten vuorossa, voisiko tämä sanoa kulttiklassikoksi, tämä on aika uusi leffa, et en tiedä klassikoksi, mutta tämä on sillain niin aika sumeita kamaa, joka on kuitenkin saanut tosi hyviä arvosteluja. Joo, Nicolas Cage sekoilee niin kuin oikein silleen kunnolla Nicolas Cage-tyyliin, mutta ei sillä tavalla, kun se on pahimmillaan Not the Bees-osastolla. Ohjaajana on Panos Kosmatos, tämä on hänen toinen pitkä elokuvansa. Ja hän on saanut isän maidossaan tämän kulttiohjaaja-asian, koska hän on George P. Kosmatoksen poika, joka on ohjannut Rambo First Blood Part 2, Stallonen Cobran. Ja sitten myöskin kriitikkoja ylistämän ja myöskin minun ylistämäni westernin Tombstonein. Eli hän on niinku, hän on oikeasti niinku ottanut isältään oppia tässä niinku B-elokuva tekemisessä. Joo. Ja tämä on ilmeisesti hyvinkin visuaalinen, hurmehenkinen action horror taisi olla se, millä tavalla tätä oli kuvattu. Varo kun on action horror. Joo. Luvassa on sitten taas teeman drinksua. Ilmaista popcornia. Pari screeniä. Superhyvä äänentoisto. Ja nyt, koska elokuva on sen verran myöhään, niin täytyy tuossa katsoa, että joudutaanko tummentamaan laseja. Voi olla, että pärjätään ihan tummentamatta, mutta joka tapauksessa katseluympäristö on tehty taas optimaaliseksi tämmöiseen elokuvan nautintoon. Ja onko luvassa myös paneelikeskustelu? Kyllä, ja vieraan kanssa on nyt vähän kiikunkaa kuin sen takia, koska menee vähän myöhäiseksi se paneelikeskustelu siinä. Mutta toivotaan, ainakin me kahdestaan nyt sitten höpisemme tästä tulevasta kulttiklassikosta sanasen jos toisenkin. Eli huomioikaa tosiaan se kelloaika. Ja muutenkin huomioikaa se, että siinä vaiheessa kun ovet aukeavat, siis baari on ollut auki silloin jo aikaisemmin, sinne saa tulla aikaisemmin jos haluaa, mutta siellä on opiskelija hurmaa, niin siinä 9:00 aikaa me ruvetaan kiireen vilkkaan säätämään sitä tilaa myöskin niin kuin elokuvakatsomiseen sopivaksi, eli toivomme yleisöltä hieman pinnaa siinä, jos me säädämme siinä niin sanotusti hikihatussa sitä valmiiksi. Juuri näin, eikä muuta. 21.30, leffa pyörii. Nicolas Cage. Manamana. Manamana. Manamana.